Kaikki peli sitten. Nyt alkaa vasta työ, kun vähän tuntuu. Kamaa, millaista matskua tulee hei sun ekalle videolle? Näytä millainen mestari oot. Kamaa, 2 mestarin toistoa vielä Arnoldille. Ne erottaa sut muista. Kunnolla vielä viimeinen. Jees. No niin. Sitten asenne kohdilleen. Näytä, että ei ole sellainen, joka antaa periksi liian helposti. $110 sitten lasi. Näytä, mistä sut on tehty. Kamaa. Paljon oot valmis tekemään unelmien eteen. 2 tulee vielä. Töitä nytte. Ja viimeinen vielä. Mikä fiilis treenin jälkeen? Ees, käännä rauhassa. Sitten päädystä 5 pois. Huipennus vielä. Saman tien jatkuu. Kaikki korvien välistä nyt kiinni. Näytä mitä vaatii to become a champion. Onko 10 mimmi? Nyt on 4 mennyt. 6 sijaa finaalissa. Mikä kelpaa? Onks 5 sija sun? Kamaa. Onko 4? Jees. Haukko mitalleille. 3 tärkeintä. Pienet on marginaalit. Luuletko ettei muu treenaa? 2 vikaa vielä. 2 vai 1? 1 vielä. Se on voittajan toisto. Sit on kultaa. Sit on pokaali ilmassa. Ja se on siinä.